No niin, se olisi pelaaja 13 täällä ja mä aivan justiinsa aloitin uuden mapin ja pelattais tätä nyt ainakin siinä sitä ainakin, että mä kuolisin. En tiedä, ehkä johonkin luolaan pystyy kuolla, jos siellä on tarpeeksi eläimiä, mutta joo. Mennään tänne keskelle päin. Kun tässä Bedrockilla ei tosiaan toimi tämä F, että saa tavarat tuohon toiseen vasempaan käteen. Että joo, mutta juu. Mä ehkä tosiaan aion tehdä liven, ehkä oiskohan ehkä tällä viikolla. Sitä siis, no ensi viikolla nyt on sunnuntai, kun mä kuvaan. Mutta joo, mä yritän tehdä videon sitten. Tai siis liven ehkä. Katsotaan niin. Video ehkä ainakin tulee vielä ehkä jopa tänä päivänä, jos jaksaa tehdä. Mutta joo. Sitten kun mä pääsisin täältä pois täältä on tässä niin, kun odotas, se on täällä. Tosin 30. Joo, tuolla on kylä. Ihan siis tuota vaan ajoin katsoa, kun se on Javalla niin paljon parempi. Mutta joo. Ei nopeampaa, että pääsee katsomaan tuonne. Mähän siis voisin jäädä asumaan tänne, mutta en nyt tiedä ehkä, että jäänkö mä nyt kylään asumaan. Tuolta saan ainakin tollasen. Blacksmith. Toivottavasti täällä on jotain yhdessä sitten. Mitä? Kaikki eläköä surkein. Täällä ei ainakaan vissiinkään ole toista. Tuossa on tollanen. Aivan surkein oli kyllä tuo. Näitä on mennyt kerran, missäköhän on vähemmän. Mä en kuitenkaan jää tähän asumaan, niin mä hakkaan nämä puutteet. Tästä nyt ainakin siihen asti, että mä pääsen hakkaamaan. Mutta nää on nämäkin nyt. Ihan täällä oli onneksi 2. Mä otan torchia tosta ja... Koska mä otan vähän ääniä vähän hiljaa. Vaikka mulla on... Minä otan tämän tästä.
Lapista täällä. Itse kun mä tarvitsin oikein omasta mielestäni tarvitsin siihen rautta. Kyllä niin, mutta mä en pysty tehdä. Mitä 8 yhdestä? Melkein stäkki 8. Yleensä ei oo kyllä tullut ihan noin paljon. Noin ja sitten vielä näin. Noin, näin, noin. Sitten no niin, lähdetään nyt liikkeelle. Niin kun mähän tulin tuolta. Lähenkö mä tonne? No niin, tuolla on jotain muutakin puustaa. Katsotaan tuolla, joo siellä on koivua ainakin mäntyä varmaan. No nää on ihan periaatteessa ihan hyvät kamat. Nää tälleen aika nopeasti kuitenkin. Yritetään vielä tässä nopeasti etsiä mulle paikka, mihin sitten ensi videossa ruvetaan tekemään taloa. Mutta joo. Joo, no niin täällähän tätä nyt on sitten tätä puustoa. Melkeinhän mä voisin tehdä tonne. Joo, mä tehdään tuon joen varteen. Vaikkapa. Kylä on aika lähellä kuitenkin ja sulla lasta. Hyvä ei ollut. Koska mä en sanonut, että tuo eläin olisi tullut minun perään. Vähän ruokaa. Noniin. Tän punainen sänky tohon. Yritän kaadan tämän tästä niin. Noniin. Ja tää olisi tässä näin ja se on pelaaja 13 täällä ja se on moro.